Me kuultiin tässä jo aamupäivän aikana, että hyvän terveydenedistystyö tehdään kunnissa monella eri tavoin. Kuultiin myös menestystarinoita ja varsinkin tuossa viimeisimmässä sosiaali- ja terveysministeriön puheenvuorossa kuultiin ja esitin tiettyjä haasteita siihen, että, ja näkymä siinä, että missä meidän pitäisi olla jatkossa ja ehkä sitten 5 vuoden päästä. Nyt me käydään vähän tässä mun alustuksessa läpi sitä, että missä me ollaan tällä hetkellä viimeisimmän TEA-viisari-tiedonkeruun, kuntajohdan tiedonkeruun tulosten näkökulmasta. Tämä TEA-viisarin kuntajohdan tiedonkeruuhan tehdään aina joka toinen vuosi, ja tänä vuonna se tehtiin keväällä, ja 93% kaikista Suomen kunnista toimitti tiedot. Eli nämä tiedot tavallaan, mitä tässä on, varsin kattavat. Ja nyt tässä esityksessä me otetaan semmoinen yleiskuva koko maan tilanteeseen kansallisella tasolla, että missä mennään. Ja mä toivon, että tämä esitys sitten haastaa teitä ja antaa impulssin sille, että kun te menette takaisin täältä kotiin, kotikaupunkiin, kuntaan, niin käyttää sitten näitä omia tuloksia läpi sieltä tarkemmin, että missä on meidän kunnan vahvuudet, mitä ne on, mistä me pidetään kiinni myös jatkossa. Mitkä on ehkä semmoiset keskeiset kehittämiskohteet, mitä meidän pitäisi ehkä tehdä. Että käydään semmoista itsearviointia siinä sitten läpi, että missä me oikein mennään. Ja täältä saa sitten selkeitä vinkkejä, että mitä ehkä voisi tehdä toisin. Ja jotta me oltaisiin sillä tiellä, mihin johtaja Taru Koivisto meidät haasti tuossa juuri äsken. Me käyn suoraan TEA-viisarista osaan näitä tuloksia läpi. Ja katsotaan heti ensimmäiseksi, että miten tämä kokonaistilanne on kehittynyt Suomessa. Ja täältä koetaan kuntajohto. Otan täältä vielä trendinäkymän. Me nähdään, että se kuntajohdossa niin kuin suuria muutoksia ei ole tapahtunut edellisen tiedonkeruun verrattuna, mutta kuitenkin suunta on ollut tässä niin kuin tällä vuosikymmenellä hyvä. Katsotaan vähän tarkemmin vielä sitten, jos me katsotaan, niin kuin miten kunnat on sitoutunut tähän strategisella tasolla tähän terveyden edistämiseen, hyvän terveyden edistämiseen, miten se johtaminen, sitoutuminen on kysynyt samalla tavalla suun tasolla. Johtamisessa, eli johtamisen rakenteissa, toimintatavoissa on kehitystä ollut pikkasen parempaan suuntaan, ja seurannassa ollaan myös tultu pikkasen niin kuin parempaan suuntaan. Ja ennen kaikkea siihen, että miten tietoa on hyödynnetty, käytetty siellä kunnan johdossa, onko sitä raportoitu eteenpäin muun muassa kunnanvaltuustolle. Voimavaroihin palaan tuossa vielä myöhemmin esityksessä. Ensimmäistä kertaa tässä kuntajohdon tiedonkeruussa otettiin tämä voimavaraulottuvuus läpi. Meillä on vähän haasteita siihen, että millä me mitataan kuntajohdon roolia niin kuin voimavaran näkökulmasta. Mitä on semmoisia indikaattoreita ja kohta näette, mitä ne on. Osallisuudessa on tehty paljon hyvää työtä viime vuosina ja mä otan siitä yhden esimerkin sitten vielä myöhemmin. Osallisuusohjelmia käytiin läpi tarkkaan tänä vuonna. Ja sieltä me nähdään, että kunnat on ottanut yhä monipuolisempia menetelmiä käyttöön kuntalaisten niin kuin osallisuuden edistämisessä. Eli kyllä on selkeästi nähtävissä, että edustuksellinen demokratia ei riitä enää, vaan me halutaan sitten kansalaisdemokratiaa. Ja me nähdään, että siellä on niin keskimäärin erittäin hyvin käytössä kunnassa eri tavat ottaa asiakaspalautteita perinteinen, mutta sen rinnalle on tullut näitä muita menetelmiä. Ehkä se, että missä on aikaisemmin ollut paljon tekemistä ja itse asiassa on vieläkin on tämä mahdollisuus osallistua kunnan talouden suunnitteluun. Tässä tilanne näyttää aika hyvältä vielä, mutta pitää muistaa, että kun katsotaan kansallisiin tuloksiin, niin täällä painottuu suurten kaupunkien tiedot. Eli Helsinki, jos Helsinki tekee jotain niin kuin koko maan tasolta, niin se näkyy tässä koko maan tuloksessa niin kuin heti. Viisari heilattaa johonkin suuntaan, koska nämä on väestöllä painotettuja nämä tulokset. Mennään kohta katsoa myös sitten ihan karttanäkymiäkin. Eli osallisuuden edistämisessä se on monipuolistunut huomattavasti siitä, mitä se on aikaisemmin ollut. Sitten mennään katsomaan kunta hyvinvointikoordinaattoria, mikä se tilanne tällä hetkellä on.
Tällä hetkellä siis suurimmassa osassa Suomen kunnista, itse asiassa 83%, on hyvinvointikoordinaattori, joka on hyvin tärkeä, jolla hyvin tärkeä rooli on sitten siinä poikkeuksellisen yhteistyön niin kuin edistämisessä. Ja tämä karttakuva kuvaa sen, että missä niitä koordinaattoreita on vihreällä ja missä sitten ei ole punaisella. Eli tämä on myönteinen kehitys. 2 vuotta sitten edellisessä tiedonkeruussa niin ainoastaan 62% oli. Eli tässä on tarkoitus selkeä, 21% yleisempää nykyään on, että on punaisella hyvinvointikoordinaattori. Tosin suurin osa heistä toimii vielä oman toimen ohella. Ja sitten on muutamia kuntia, missä on kuntien yhteisiä hyvinvointikoordinaattoreita. Se, mikä meillä on aina ollut haasteena, on ehkä ollut tietojen hyödyntäminen sillä tavalla, että niitä olisi käsitelty johtoryhmissä, esimerkiksi väestön terveyden tilaa, mikä tässä nyt on esimerkkinä. Mutta nähdään, että se on parantunut aivan huomattavasti, merkittävästi viime vuosina. Että myös se tieto ei ainoastaan ole siellä viranhaltijoiden käsissä, vaan se viedään myös sinne kunnan ylintä päätösvaltaa käyttävälle taholle, eli valtuutetuille kunnanvaltuustolle, että siellä myös raportoidaan niitä tietoja. Että kyllä kunnanvaltuutettujen tulee tietää, miten heidän oma väestönsä voi, mitkä tekijät siellä on, mikä vaikuttaa siihen terveydentilaan. Ja niin edelleen. Ja tästä voidaan katsoa vielä sitten kartasta. Eli samalla näette, miten TEA-viisari voi käyttää. Hieman hidas netti, mutta toimii. Eli tästä nähdään, että kuinka monessa kunnassa sitten on raportoitu sitä terveydentilaa valtuustolle asti. Ja täällä taas vihreät, no missä ei ole, ja vihreät, että niissä on raportoitu ja punaisissa ei ole. Kuvastaa siitä. Että tällä hetkellä 70% kunnista raportoi väestön terveydentilan, oman kunnan väestön terveydentilan tilaa ja sen muutoksia valtuustolle. Sitten mä mainitsin, että avustuksia on ensimmäistä kertaa, tai voimavarat tullut uutena ulottuvuutena tähän kuntien tiedonkeruuseen. Ja siinä me ollaan katsottu nyt sitten yhteisöille, järjestöille, yhdistyksille myönnettäviä yleisavustuksia. Ja tämä on semmoinen haastava kenttä vielä. Me haluttiin nimenomaan keskittyä niiden yhdistyksien ja järjestöjen niin kuin yleisavustuksiin. Ja ajatuksena se, että silloin me halutaan tukea semmoista toimintaa, mikä lähtee niiden yhdistysten omasta näkökulmasta, on arvokasta. Tähän ei haettu sitten erillisiä kohdeavustuksia, jotka sitten toiminta-avustus siinä mielessä, mitkä on sopimusluonteisia kuntien kanssa, mikä sekin on tärkeää. Tässä haluttiin katsoa sitä, että miten kuntia tuetaan sinne tai järjestöjä tuetaan sinne heidän omassa toiminnassaan. Ja siellä on hyvin paljon vielä hajontaa. Eurokohtaiset määrät per asukkaan vaihtelee todella paljon. Kun me saatiin ensimmäiset tiedot, niin me muutettiin ne summat per asukasta ja lähdettiin kuntaan tarkistettavaksi. Ja sen perusteella osa kunnista tarkistikin niitä omia lukujaan. Mutta voi sanoa, että tämä on osalle kunnille on tämä vielä haastavaa, tämä kokonaisuuden, että saadaan kaikki eri hallintojen myöntämät yleisavustukset saadaan niin kuin yhteen lukuun. Niin siinä on varmaan tekemistä vielä. Ja osaltaan myös meillä se tiedon kerääjänä, meidän pitää vielä tarkemmin lähteä määrittämään sitä, että mitä sitä suljetaan pois siitä yleisavustus tietosisällöstä, mitä me ollaan kysymässä. Mutta nähdään, että siellä on ei ole kovin montaa sellaista kuntaa, jossa ei olisi ollenkaan myönnetty yleisavustuksia. Tämä on keskustelu, mitä on käyty joitakin kuntien kanssa, että pitäisikö kunnille ollenkaan myöntää yleisavustuksia vai onko ne kohdennettuja kunnan yleisötoimintaa, strategiaa palvelevia avustuksia ja kuinka tiivis pitää sen yhteyden olla. Se on ehkä toinen kysymys, meidän on siihen tänään tässä. Vaikutusten ennakkoarvioista puhuttiin tuossa jo aikaisemmin, ja näitä
päätöksiä siitä, että käyttääkö kunta sitä ennakkoarviointia vai ei, niin niitä on tehty vielä valitettavan harvassa kunnassa. Meillä on kuntia, missä työ on erittäin hyvä ja laadukas tällä hetkellä. On tehty hyviä ohjeita sen edistämiseksi, mutta tämä antaa sen kokonaiskuvan, missä me ollaan. Eli täällä me näemme, että on suuri hyödyntämätön potentiaali, jotta me päästään sille tielle, mihin Taru Koivisto tuossa viittasi. Ja tämä on yksi keskeisiä asioita, missä toivottavasti päästään jatkossa eteenpäin. Eikä tämä se, että onko tehty päätös Evan käyttäjänottamisesta, mutta sitten kun katsotaan, että kuinka paljon käytetään siellä systemaattisesti, niin sielläkään se tilanne ei vielä valitettavasti ole kauhean hyvä. Eikä tämän Infonapin kauttahan löytyy aina se spesifi tieto sitten, mitä tässä on niin kuin kerätty. Eikä tuo keltainen tarkoittaa tässä, että se käytetään joillakin toimialoilla, ja tässä vihreä tarkoittaa sitä, että käytetään kaikissa toiminnoissa. Tällä tavalla voitte käydä katsomaan ne jatkossa näitä tuloksia sitten. Elikkä kuitenkin positiivisena voin sanoa, että 37% käyttää Evaa lautakuntapäätösten yhteydessä, 37% kunnista, ja siinä on kasvua kuitenkin 8% kahden vuoden takaisin tilanteeseen. Et niin kun suunta on oikea, mutta tietä on vielä aika paljon kuljettavana. Ja viime hallituskauden aikana vahva viesti on ollut meidän suunnasta ja muualtakin siitä, että hyvinvointikoordinaattorit pitäisi siirtää toivottavasti jonnekin muualle kuin sote-puolelta, siis pois esimerkiksi keskushallintoon. Ja näin on itse asiassa tapahtunutkin, kun 2015 oli 60% hyvinvointikoordinaattorista oli sijoitettuna soteen, niin tänä vuonna ainoastaan 14% on sotessa. Eli kunnat on kyllä valmistautunut nyt siihen, että jos sote-uudistus tulee, niin se hyvinvointikoordinaattori ainakin jää sinne kuntaan sitten, että ei ole liian myöhässä sitten sen päätöksen kanssa. Ja siinä yksittäisiä henkilöt varmaan ei enää siinä vaiheessa miettii, kun se sote-päätös tehdään ja koko henkilöstö siirtyy sitten esimerkiksi maakuntiin. Eikä se ole positiivista. Positiivista sen sijaan ei ole se, mikä me tässä huomattiin. Me katsotaan niitä kuntien hyvinvointityöryhmiä, eikä se operatiivinen poikkihallinnon työryhmä siellä kuntien johdossa. Niin mitä siellä on tapahtunut tämän sosiaali- ja terveydenhuollon asiantuntijuudelle? Sosiaalitoimien edustajat ovat vähentyneet 13% kahden vuoden takaisesta, ja terveystoimen edustajat 12% kahden vuoden takaisesta. Eli se asiantuntijuus sieltä on katoamassa. Ja tähän liittyen me sitten tuli mieleen muutamia vuosia sitten tehty tarkastelu siitä, että okei, että onkohan tällä sote-järjestämistavalla jonkunlainen merkitys siihen, että miten tämä hyvän terveystyö kunnan johdossa on niin kuin järjestetty. Ja siihen liittyen meillä on nyt ensimmäinen yleisökysymys. No niin, hyvä yleisö. Nyt saa ottaa ne puhelimet oikein luvan kanssa esille. Ja johdattelen teitä hieman. Eli meillä on oikeastaan 4 tapaa Suomessa järjestää sosiaali- ja terveyspalveluita. Ensimmäinen tapa on se, että kunta järjestää sote-palvelut itse, eli on niin sanottu itsenäinen kunta. Sitten on toinen vaihtoehto on se, että kunta kuuluu kuntayhtymään ja tämä kuntayhtymä järjestää sote-palvelut. Kunta voi järjestää myös sote-palvelut itse ja samalla hän sitten tarjoaa ne palvelut myös toiselle kunnalle tai muille kunnille. Silloin puhutaan vastuukuntamallista. Tai niin, että 4. vaihtoehtona on, että kunta on antanut sote-palvelujen järjestämisen toisen kunnan tehtäväksi, eli puhutaan niin sanotusta vastuun siirtäneestä kunnasta. Ja nyt seuraa sitten ensimmäinen äänestys. Eli menkää sinne sivulle www.menti.com, ehkäpä olettekin siellä jo. Tämä on nyt uusi tapa käyttää puhelinta ja äänestystä. Ja sitten kun te olette päässeet sinne sivulle, niin te voitte näppäillä tuon koodin 284610 ja sitten lähteä äänestämään. Teistä jo suuri osa siellä äänestää, eli onko kunnan sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämistavalla vaikutusta kunnan poikkihallinnolliseen HYTEen?
Odotellaan vielä pieni hetki, että me saadaan vähän lisää ääniä. Palkit nousevat siellä. Tässä tapauksessa yksi palkki pomppii siellä kovasti. Ja tämä on samalla harjoitus. Nyt näyttää siltä, että teistä suurin osa on saanut vastattua tähän kysymykseen, niin otetaanpa sitten vielä toinen kysymys. Mikä seuraavista soten järjestämistavoista vaikuttaa myönteisesti kunnan HYTen johtamiseen, rakenteisiin ja voimavaroihin? Itsenäinen kunta, kuntayhtymä, vastuukunta, vastuun siirtänyt kunta. Kysymys on siis vaikuttaa myönteisesti. Tämä kysymys vähän jo vaikeutuu, eikö? Ja siellä ne palkit elävät. Te näette nyt tuolla samalla myös sitä, että kuinka ne palkit nousevat siellä. Sininen ja keltainen palkki pomppivat siellä eniten, eli itsenäinen kunta ja kuntayhtymä. Tässä vaiheessa varmaankin pikkuhiljaa, niin Timo varmaankin haluaa ruveta kommentoimaan tätä tulosta ja tarkastella sitä sitten tarkemmin. Kiitos hyvä yleisö kommenteistanne. Kiitoksia. Mä en rupea kommentoimaan tätä. Nyt pitäkää mielessä tämä, että miten tämä meni. Itsenäinen kunta, kuntayhtymä. Nähtiin, että siellä on suurimmat positiiviset vaikutukset kunnan toimintaan. Mä käyn läpi muutamia tuloksia tästä kuntajohdon tiedonkeruusta tällä jaottelulla nyt. Katsotaan ensin, että minkälaisia nämä on nämä kunnat. Ensinnäkin itsenäinen kunta. Kuinka monta kuntaa niitä on ja mikä niiden väestöpohja on, niin saadaan vähän kuvaa siitä, että missä me ollaan ja minkälaisista väestöpohjista me puhutaan. Itsenäisiä kuntia on 74, jotka järjestää itsessä ja väestöpohja on reilu 2,5 miljoonaa. Kuntayhtymäkuntia on se 159 ja siellä se on 1,7 miljoonaa melkein se väestöpohja. Tässä näette, missä ne ovat. Vastuukunta. Eikä järjestää itselleen, mutta myös sitten niin kuin muille. Niitä on 26, mutta sielläkin on miljoona kuitenkin sitten se väestöpohja, eli aika iso. Ja sitten nämä vastuunsiirtäjät kuntia, niin niitähän on lukumääräistä 36, ja se väestöpohjakin on sitten huomattavasti pienempi. Mutta tässä on niin kuin yleiskuva siitä, että mikä se on niin kuin tämän järjestämistavan mukaan Suomessa tilanne. Nyt muutamia tuloksia ja vastauksena tuon edelliseen kysymykseen. Sitä on kysytty tietoa siitä, että onko kunnan talous- ja toimintasuunnitelmaan kirjattu toimenpiteitä sosioekonomisten hyvän terveyserojen kaventamiseksi. Me nähdään sieltä, kaksi erottuu, itsenäinen ja vastuukunta erottuu positiivisesti, että niissä on kirjattu enemmän näitä toimintoja siihen toiminta- ja taloussuunnitelmaan. Edelleen ollaan TTS:ssä. Onko TTS määritetty mittari tai tunnusluku, jolla seurataan sen väestön hyvinvoinnin edistymisen tavoitteiden toteutumista? Onko siellä määritetty, että miten seurataan näitä tavoitteita? Siellä jälleen itsenäinen ja vastuukunta näyttäytyy positiivisesti. Niissä on yleisimmin siis määritetty nämä tunnusluvut kuin kuntayhtymässä ja vastuunsiirtäneissä kunnissa. Sitten mennään tarkastuslautakuntaan. Edelleen ollaan täällä johtamisen sitoutumisen osalla. Onko tarkastuslautakunta arvioinut hyvinvointi- ja terveystavoitteiden toteutumista tämän viimeisen valtuustokauden aikana? Siellä jälleen nähdään, että kuntayhtymä nousee siellä itse asiassa nyt ensimmäistä kertaa tänne kärkikaksikkoon yhdessä itsenäisen kanssa, kunnan kanssa, ja sitten vastuu siirtänyt on tullut vähän alempana. Sitten äsken puhuttiin siitä sosiaali- ja terveydenhuollon asiantuntijuudesta, miten se näkyy näissä HYTe-työryhmissä näissä eri kunnissa.
kaikissa vastuukunnan kunnissa, siellä on sosiaalitoimen edustaja ja itsenäisissäkin 94, mutta sitten kuntayhtymän kunnissa ja vastuullisissa kunnissa, niin siellä selkeästi on vaje olemassa jo. Se on nähtävissä, että niissä monessa kolmanneksessa ei ole enää sitä, tässä kolmanneksessa ole sitä asiantuntijaa saatavilla. Ja terveydenhuollon asiantuntijoiden osalta tilanne näyttää samanlaiselta. Siellä jälleen tämä vastuukunta ja itsenäinen kunta, niin siellä on hyvä se asiantuntijuus edelleen olemassa tässä hyvinvointityöryhmässä. Mutta sitten se puuttuu valitettavan monesta näistä muista kunnista. Ja sitten jos katsotaan hyvinvointikoordinaattoreita, toimiiko, niin nähdään se, että ei-vastauksia on vähiten täällä vastuunsiirtäneissä ja kuntayhtymän, tai eniten on täällä vastuunsiirtäneissä ja kuntayhtymän kunnissa. Eli siellä ei ole niitä hyvinvointikoordinaattoreita. Onko tehty päätös Evan käytöstä? Evaa muistatte äskeisen kansallisen kuvan siitä, missä me ollaan tällä hetkellä. Ja siellä edelleen tämä sama trendi näyttää näkyvän. Eli tämä on aika systemaattisesti, että kuva rupeaa muodostumaan siitä, kuinka on sitoutumista, johtamista, arviointia. Tässä on sitten tämä arviointiin ja raportointiin näihin tietoihin. Väestön terveyden muutoksia. Sama tieto, mitä äsken katsottiin kansallisesti, niin tässä se näyttäytyy jälleen tällä tavalla. Ja yleensä tämä raportointi seuraa sitä, että onko niitä asioita käsitelty ylipäänsä johtoryhmässä. Johtopäätöksenä edellisestä ja esityksestä, edellisestä tarkastelusta ja sitten alun koko maan tilanteen tarkastelusta on se, että yleisellä tasolla tässä kuntien HYTE johtamisen rakenteen toimintojen ja resurssien kehityksessä ei ole tapahtunut suuria muutoksia. Ja mä näkisin, että se on ihan hyvä asia. Tässä on ollut myllerrystä, on ollut paljon sote-uudistuksen osalta, mikä olisi voinut vaikuttaa toisakin tavalla tähän kokonaistilanteeseen. Evassa vaikutusten ennakkoarvioinnissa on käyttämätöntä hyödyntämispotentiaalia ja sitä työtä tulee systemaattisesti jatkaa. Hyvää työtä on tehty jo viime vuosina. Kuntaliitto ja TH on tehnyt koulutuskiertueita ja materiaalia on edelleen kehitetty ja sitä työtä pitää vain jatkaa. Huolestuttavaa on tämä sosiaali- ja terveydenhuollon asiantuntijuuden väheneminen HYTE-työryhmissä. Siihen pitää kiinnittää huomiota. On selkeää, että sote-järjestämistapa vaikuttaa tähän kunnan HYTEn resursseihin, johtamiseen, toimintatapoihin. Ja ehkä siihen me ei ole kiinnitetty viime vuosina riittävästi huomiota. Ja kyllä nämä tulokset antaa niin kuin selkeän viestin siihen, että tämä kuntien HYTE-työ ja HYTE-työ sote-keskuksessa on turvattava tähän sote-uudistuksen yhteydessä. Ja tämä vaatii niin kuin aktiivisia toimia, että tätä pitää niin kuin viedä eteenpäin aktiivisesti. Pitää olla siihen liittyviä hankkeita myös ja käydä sitä keskustelua kansallisesti myös ja alueellisesti ja paikallisesti. Että mikä se rooli on, miten se järjestetään ja miten se resurssoidaan. Se ei tule tapahtumaan itsestään. Kiitoksia.